Moikka! No niin tytöt, me ollaan tultu nyt tänne Studio Jorma Rajamäelle ja teitä aletaan kohta kuvaamaan ja voitte järjestellä ne vaatteet tähän rekkiin. Ja tämähän on ihana tää Jopen studio, kun täällä kuvataan sekä muotia, mutta kaikenlaista eli ihmisiä. Ja tänään teitä kuvataan nyt itseänne täällä, että teidät on nyt veikattu ja miltä se veikki tuntuu? Ihanalta. Mun mielestä oli tosi kiva, kun mulle laitettiin esimerkiksi punaista ruomiväriä. Ei tulisi ihan heti itselleni mieleen pistää, mutta tykkään erittäin paljon. Kiva Sanna. Mä tykkäsin, kun mulla ei koskaan ollut tämmöistä meikkiä, niin se oli tosi kiva. Joo. Että ootte niinku sinut sen meikin kanssa nyt ja... Kyllä. Joo. Mut hyvä, että joku meikkasi teidät näin ekalla kerralla, eiks niin? Joo, että on sylisti meikannut ja laittanut teidät näin, niin kiva. Mutta tosiaan jätkäätte vaatteet tähän ja semmonen mikä on rennoin vaate oikeastaan niin kuin mukavin kivoin rennoin vaate varmaan voisi olla se eka, koska kuitenkin aluksi aina vähän jännittää, vai jännittääkö teitä? Joo. Kyllä. No, mutta ei tarvi Joppea jännittää eikä muutenkaan, täällä on niin hyvä fiilis, niin kiva, aloitetaan. Ja sitten pientä hymyä saa olla se. Ei tarvi olla ihan niin kuin täyttä hymyä, vaan olla pieniä vaihtoehtoja. Ja ihan ristelematta hampaita saa näyttää, ei ole mitään syytä. Okei. No. Peitellä. Joo. Ja just hyvä. Leula. No. Joo. Okei. Näyttää. Joo, just näin. No. Tosi hyvää pientä liikettä. Aika kiva ilme. Siinä ei ole paljon hymyä, ei tarvi olla. Pitäisi ehkä hymyillä vähän enemmän. Sulle sopii, sulla on nätti hymy, mutta me tehdään nyt muotikuvia, muotikuvanomaisia kuvia ja maailmalla tehdään paljon kuvia, missä ei hymyillä lainkaan. Et sekin on niinku yksi hyvä tyyli, mutta tässä on mun mielestä huulet sopivasti raollaan, suu on pikkusen auki. Se kuitenkin valaisee ja kirkastaa sen ilmeen, tämän verran on huulet auki. Se on niinku tosi hyvä. Ja isot silmät, mikä ihanaa. Tässä on hyvin huulet auki. Tämäkin toimii. Sitten sen on vauhtiakin niin jollakin tavalla. Semmosta kivaa. Joo. No, mitä mieltä Sanna itse? No ihan ok. Käynnistä vähän sivuttain siinä paikallaan. Näin. Pas vaikka toisinpäin jalat. Noin. Kengät vähän lähempänä toisiaan. Noin. Ja nyt käännä sun lantioa ja ylävartaloa tänne päin. Joo, ja nyt katsotaan kädet vielä sieltä. Laitas toi käsi lantiolle sinne taakse. Noin. Ja toi tänne lantiolle. Noin. Hyvä. No niin, tästä jatkuu. Hyvä. Se on pienestä kiinni. Milloin siihen tulee se semmonen muotikuvan katuuskottavuus ja se on siitä kun... Tässä on ihan kiva pieni hymy. Sä kiinnität silmiin huomiota. Ne on sun oikein semmonen ihan siis tähtisilmät mahtavat. Niin on. Staran silmät jo valmiiksi. Silmät vaan tuikkiin tähtöisiä ja sieltä se lähtee. Miltä näyttää Katariina? Ihan ok. Kuinka kauan sä oot kuvannut näitä meidän malleja? Joo, koska on nyt kohta 10 vuotta. Niin, ainakin. Niin. Mun mielestä aina. Joo. Joo. Katsotaan se kädet, laita toi käsi lantiolle. Joo. Toinen käsi voi tulla siihen jalalle. Noin. Sitten mutka tuonne. Hyvä. Hei, hienosti menee. Jatkakaa tästä. Tää näyttää tosi hyvältä. Eli me lähdetään nyt toimistolle. Hei, onneen Milanoon. Näillä kuvilla varmaan sinne jo pääsee. Okei, moi moi! Moi moi!